Mut me jäätiin kiinni. Toi kuulostaa hyvät maailmaa. Onko se jotain häikkää? Just kun mä luulin saaneeni hyvän työpaikan. No mun epäilykset heräs, kun Elina koko ajan puuhastelee tuolla klubilla. Että onks barbaari menossa nurin tai jotain? Näillä pojilla olisi vähän anteeksi pyydettävää. Sä et pääse Geeli edes asiakkaana, jos mä niin sanon. Kyllä se taitaa. Tämäkin kova kuori voi olla yllättävän herkkä sisältö. Sä näytät taas ihan siltä. Et oo mulle sanonut sitten mitään. Mä rehdyin pitää sua miehenä. Tässä ei kuule mitään miekästä. No, en mä ois enää muutenkaan jaksanut tuhlata energiaa Elinaa. Ehkä tää on parempi näin.